Tervetuloa laulukillan kokoukseen. Minä olen kiltakomentajanne Anssi Kela ja minulla on tässä vieraana killan jäsen numero 1, Charkus Poussa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miten menee? Oikein hyvin, kiitos, että pikkunen flunssa on päällä. Nautin Eginaforcea ja mutta auringonvalo, joka tuolta ikkunasta tupruaa, niin se kyllä saa fiilikset ihan kohilleen, ei mitään. Hyvä tunne on. Täällä laulukillassa olisi tarkoitus säveltää ja sanottaa aivan uusi kappale ja yhdellä istumalla, jotta tämä meidän valtava luomistyö ei pääsisi ihan täydellisesti riistäytymään käsistä, niin sitä kahlitsemaa arvotaan aluksi niin sanotut kiltaparametrit. Ja ensiksi selvitetään se, että tuleeko tämä meidän tuleva kappale olemaan duuri vai molli. Mä oon duuri, sä oot molli. Okay. No niin. Duuri. Duuri. Niin just. Seuraava kiltaparametri on, tuleeko kappale olemaan nopea vai hidas. Mä oon nopee. Mä oon hidas. Mä oon hidas, okei. Eli hidas. No niin. Eli duurislomari. Haasteellinen duuri. Sinänsä harvinainen genre. Ja tekstin aihepiiri on myöskin syytä etukäteen selvittää. Ja tässä käytetään Trivial Pursuitin 6 aihepiiriä. Maantiede, viihde, historia ja yhteiskunta, kirjallisuus ja taide, luonto ja tiede ja 6. urheilu ja vapaa-aika. Ja annetaan vieraan pyörittää tätä niin kuin kohtalon kuutio. No niin. Harry Fontaine. No niin. 1. Maantiede. Niin kuin maantiede, niin just. Eli lähdetään tekemään hidasta duurikappaletta. Maantiede. Aihealueena maantiede. Meillä on kupit täynnä teetä ja käydään hommiin. Pitäisikö olla sillä, että siellä niinku... Niin taisi joku intromelodia tai sitten niinku säkeistö jompi kumpi, mutta varmaan niinku ehkä säkeistö. Mä säkeistö, joo. Silleen, että varmaan niin mietitään laulujuttuja, että lauletaanko. Tai varmaan molemmat laulaa, mutta jaettaisiko säkeistöä, vedettäisikö tälleen kaksiäänisesti pohjalta vai? No se on niin stemma-homma, niin. Se on vähän niin kuin Se olisi makea, niin jopa, se, niin jopa niin säkeistö tavallaan kaksiään, niin se olisi niin, aika silleen niin makeat vanhan liito. Joo. Otaks teitä välillä? Kyllä tämä varmaan niin huutaa lisää teetä. Eikin a force. Tämä kelasi, että mikä tämä nyt on tämä kokonaisuus. Jos tämä niinku rakentuisi jotenkin, että nämä olisivat tavallaan niinku irrallisia muistoja. Tämä olisi tavallaan yksi muisto, tuo luola siellä metsän keskellä. Et se seuraava säkeistö, mikä tuossa lähtee, niin se olisikin sitten... Se ei tarvitse... Niin tavallaan, että se ei jatkuu. Siihen olisi esimerkiksi ottaa niin. Se kasvihuone, mikä sulla on se. Kasvihuone. Niin, mitä teet siihen? Ruisvainio. Ruisvainio itse asiassa kuulostaa jolta mestan nimeltä. Joo. Se on. Siinä on väärä tavulla. Niin. Ohravainio. Ohravainio.
mikä sitten jotenkin aina muistoissani on. Ja sitten alkaa siellä sanoa. No mennään vain väliin. Niin. Kuinka intros kans tota nyt? Tai ihan niinku pieni perusrakenne. Mutta aina se mennä sinne F-ään, jos se ei se korvusta semmoseen G-lle. Niin, joku tää vaan niinku riisutaan kaikki suorat pois. Se voi kelaa se melodia, mikä se on tavallaan toiminut se juttu. Luki kaikki sarjakuvat. Mun mielestä se voisi olla tavallaan näistä ajatus silleen, että tämä kaveri vie silleen. Niin lainasin mun sarjakuvat. Ja se voi olla vaan toteutus, lainasin mun sarjakuvat. Arrestissa lainasin mun sarjakuvat. Näin. Aivan, joo. Missä en ole tässä? Tossa. Ai niin, se, mulla on eri lappu jossain. Jos ei oo kirjoittu. Hiukka ajoi laiturilta pyörän järven syvään veteen. Pian viikon arestissa lainasin mun sarjakuvat. No niin, tässä istutaan noin 3 tuntia 20 minuuttia myöhemmin. Meillä oli aika tiukka haaste näiden kiltaparametrien mukaan. Kohtalon kuutio. Arpo meille sanotuksen aiheeksi maantieteen. Mitäs meille kävi? No, se kuullaan kohta miten meille kävi, mutta joka tapauksessa tässä on biisi edessä. Tämä nimi on näköjään Laulu Vainio. Jossain vaiheessa harkittiin myöskin nimeä Martti Vainio, mutta... Tämä oli kuitenkin tälleen pitkäkestoisempi ja maantieteellisempi. Jotenkin mä näen, että tässä on niinku... Jotkut pienet jyväset on meikäläistä, jotkut pienet jyväset teikäläistä, mutta tämä on niinku ikään kuin tämmöinen, niin, tämä on yhteinen biisi. Killan virallinen laulu. Tämä on nimenomaan Killan virallinen laulu, tämä on Killan tekemä biisi. Kesät lauluvainioon.